Terve ja heipä hei. Siis täällä Hugo the Blaze. Eka videoni esittelykerta. Ja mä pahoittelen, koska tää lagi ihan kauheasti. Ihan hirveän kauheasti. Ja no, esittelykerta ja kerron kuka mä oon. Mistä mä tykkään, mistä mä pidän, mistä mä en tykkää. Mitä harrastan. Ja tällaista perus eka video. Ja siis, no, mä olen Hugo the Blaze. Kutsukaa vaan Hugoks. Mun oikea nimi ei oo Hugo. Ja mä harrastan tai mä käyn rumputunneella. Tykkään soittaa kaikenlaisia vikottimia. Ja tällaista. Mä oon 12-vuotias, täytän 13. Ja mä siis teen lähinnä Minecraft-videoita, että odottakaa muuta. Ja siis todellakin tää lagi on tosi iso ja ärsyttävä tässä, että mä teen kyllä mitä vaan, että mä tän pois. Tää vaan Frapsin kanssa. Tää lagaa ihan hirveesti. Jos siis tää lagi nyt siis ei, tai niin jos tää lagi nyt loppuu, niin mä ajattelin tehdä kaverin kanssa serverillä sarjaa videoita. Siis videoita niin. Ja tällaista. Mites nyt vielä sitten? Eikä mitään. Sanois mä kaikki. Jokai. No, tehdään eka kerta vähän tämmönen lyhyempi video. Seuraavassa jaksossa alan tehdä kotia. Tai etsimään kotia. Sitten mä teen kodin. Sitten tämmöstä perusmainaus. Puuta hankitaan. Rakennetaan kaikkea. Ja kommentoikaa, jos teillä tulee jotain mieleen, mitä mä voisin tehdä. Ja mä ajattelin toiseksi jäädä tänne viidakkoon, nimittäin mä en oo pitkään siis aika nähnyt vilaustakaan videosta ja mä pitkään aikaa halunnut mennä viidakkoon, koska tää puu on jotenkin niin kivaa. Kattokaa vaikka. Onko se sepäpuu? Ja mulla on joku Haxpax ihme tommonen texture pack. Suosittelen, tää on tosi hyvä, hieno, hauska, kiva. Kaikki on makeampaa. Skinikin on tämmönen hieno. Jep. Eli moikka moi! Muista tilata työtä ja kommentoida.